Alfa Foxtrot! Tässä Din! Kuuleeko istuva kakka? Tässä Petri Ankka. Käännä vasenta anaalisauaa hitaasti, kunnes tunnet värinän. Ok. Mä join jo viime... Okei, mutsi... Kohdevalot on pois päältä. Nyt kohdevalot on pois päältä. Kohdevalot... Siinä menee kohdevalo pois päältä! Mun tietääkseni Cockwerkin osia pidetään täällä. Ei. Tapalites. Ei. Valitettavasti reitti kuulla samaten jo. Ukkos sokku! Tervehdys, kansalainen. Toivottavasti meteorooppinen vittuoni ei tuottanut vahinkoa. Ei Murray, mä pysyin kakalla. Hyvä. Vittu ei erota. Ukkos hyppää meteorooppisesta toissuusta. Se vain tuhoaa. Joo. Oi. Kun raskas saksa on liikaa noin köydettömälle köydelle. Mene edeltä ja avaa ovet edeltä ja sisältä ja edeltä päin. Mä odotan sisältä päin. Liikkumatta tammu Tarkastaja Fajatsakat. Murtotappaja ja vartijoiden raiskaaminen näyttäisi viittaavan seksikäängiin. Sly Cooper! Cockwerk. Sitä kaivoi kateus Kuuppa-klaanin varpaita kohtaan. Minkälainen henkilö kaivoi varaperäisen mitä satoja vuosia? Tarkoituksena tuhota maailmat. Se kuitenkin onnistui. Cockwerk jäi henkiin. Käytin suhteita saadakseni tiedot Glowgangin vastauksesta Dimitristä. Hän oli kerran intohimoinen kelirokta, joka kehitti omaa visionääristä mitsetyystään. Nyt Dimitri pitää klubia länsirannalla. Dimitrin jyskyttäväkin kelimoiloshowt ja aavistuspaiskausta houkuttelevat nuorta muotitietoista yleisöä läheltä ja kaukaa. Oikeasti Bentley. Jaan, kyllä Mene siihen paikkaan, niin mä annan sulle sekaisin. Olen jo menossa.